Morjesta. Nyt tulisi jatkoa sille mun viime kesän tuuligeneraattorivideolle. Elikkä mulla on siellä semmonen 1000-wattinen, tai no 1000-wattinen tuuligeneraattori on tuolla katolla. Mutta me saatiin irti siitä semmonen 130 wattia. Niin mä nyt ostin semmosen tilalle, mistä lähtee oikeasti se, mitä luvataan. Elikkä tämä on nyt 600 wattinen. Tämä tuuligeneraattori, minkä mä ostin. Ja tää on niinku ihan älyttömästi isompi. Tää laatikko tässä, tää on metrin mittainen. Niin pystyy vähän jo miettimään, että minkä kokoinen tää laitos on. Elikkä tää on niinku huomattavastikin isompi. Siis tosi huomattavasti. Ja tämä on siis 600 wattia. Elikkä tämän vanha malli oli 500 wattia. Ja se päivitettiin 600 wattiseksi, tai tämä uusi malli on 600 wattia. Eli tähän tuli jotain muutoksia ja tuli pisemmät nämä siivet ja jotain muuta pientä. Eli tästä nyt lähtee oikeasti se 600 wattia. Ja tämä on speksattu, oliko se nyt siihen, niin 11 metriä sekunnissa. Ja se vanha oli speksattu 1000 wattiin, oli se 20 metriä sekunnissa tuulessa. Elikkä tää pitäisi tuottaa sen, mitä luvataan, niin melkein puolet pienemmällä tuulella. Elikkä mä veikkaan, että me saadaan tällä ihan hyviä tuloksia aikaa. Ja tässä on vielä se homma, että tämä on 24 volti ja se mun vanha on 12 volti. Elikkä me ei mene sitten niihin kaapeleihin sitä jännitehäviötä sillä lailla niin pahasti mitä aikaisemmin. Siitähän tosiaan tuli aika paljon kommenttia, että mulla on se kaapelointi aivan liian pieni, mutta suuri osa niistä ei tajunnut, että se on kolme vaihe virtaa, mitä siellä menee, niin ei tarvitse ihan niin hirveän järeitä kaapeleita kuitenkaan. Ja siellä menee tosiaan niin kuin vaihtovirtaa ja tämä muuntaa sen tasavirraksi. Mutta ja tämähän on tosiaan tämmöiset nämä kaapelit näin pienet. Ja mun mielestä olisi aika naurettavaa laittaa näihin vaikka jotain 10 neliömillistä tai jotakin kaapelia. Tämmöisten pikkusten jatkoksi. Mitähän nämä voisi olla? 1,5 neliömilliä. Tai jotain semmoista, ihan pienet kaapelit, niin olisi mun mielestä vähän typerää laittaa noihin jotain hirveätä kaapelia jatkoksi. Olisikohan tuossa sitten 2,5 neliömillistä näistä tässä laitoksessa. Tämä on samanlainen tämä säädin, mikä on siinä toisessakin, että siinä ei ole mitään ihmeempää. Mä en tuu sitä käyttää kumminkaan, niin sillä ei ole mitään väliä. Täällä on tämä manuaali, onkohan täällä mitään ihmeempää? Ei varmaan. No katsotaan nyt tästä kumminkin nopsasti. Tai asennusohjattaja. No nämä on just samat, mitkä on siinä toisessa. Tai no lähestulkoon, että ei nyt mitään niinku hirveä ihmeellistä kumminkaan. Ja täällä on tämä pika-asennusohje. No tässä on tää laippa nyt vähän erilainen, mihinkä nuo siivet tulee kiinni, eli tämä. Mutta se muuta, tämä on hyvin vastaava. Eli tää on niinku aika kookas jo. Tämä yksilö. Oho, tääpäs onkin raskas. Varmaan kiloon painaa tämmönen laippa. Ja täällä on nää ruuvit, pullit. Ja tossa on työkalut. Mitenköhän painaa? Tämä on. Tää pakettipaino, mutta oli se nyt 15 kiloa, niin kätä nyt varmaan. Joo, kätä nyt jonkun verran painaa.
Mitäs nyt tohon väliaikaisesti? Joo, on tuo aika miehekäs värkki jo tuo. Vertaa siihen vanhaan. Joo, tässä on tuo vaan. Ton manuska. Ja täällä on nää siivetkin nää on melkoiset jo. Laitaas tohon ihan testin vuoksi. Niin. Kyllä. Tulee melkoinen kapistus. Sitten tää on joku tämmönen laippo ja tää tulee siihen päätyyn. Elikkä tää on tasan metrin mittainen. On tää tuuligeneraattori. Ja sitten tässä halkasia niillä siivillä sitten kokonaishalkasia 1,7 metriä muistaakseni. Sillä vanhalla oli 1,2 metriä. Että siinäkin on huomattava puolen metrin ero siinä jo. Että voi ajatella, miten paljon paremmin tämä toimii. Ja vaikka on speksattu niin paljon pienemmälle teholle. No lähdetään tuosta vähän kasailemaan seuraavaksi. No niin, kyllä tää onkin vaan massiivinen, kun vertaa siihen vanhaan. Eli tässä nyt pitää varmistaa tämä siipien etäisyys. Tämä on sama etäisyys kaikilla siivillä. 145,5. Puoli. No, pysyis nyt siellä. 145,5. Juu. Elikkä nyt se olisi valmis. Ja nyt tää periaatteessa olisi jo asennusvalmiudessa, kun kävis ton vaan nappaamassa tonne tuonne kauaksi. Siinä onkin jo sitten vähän hommaa. No niin, sainkin sen sieltä katolta haettua. Eli tässä näkyy tää vanha 1000 wattin. Ja tässä vieressä meillä on 600 wattin. Tää on tossa ehkä voi olla jotain eroa. Jos katsoo tätä vähän kauempaa, niin nähdään paremmin. No niin. No tässä nyt näkee tän ero, että onhan tuo aika järkyttävän kokoinen tuo uusi. Ja tuo piti olla 1000 wattinen, niin joo. Joku muuten oli kommentoinut siihen mun video, että tää on luultavasti 300 wattin tämä. Niin sen takia se mun 130 wattia nyt ei olekaan niin hirveän kaukana sitä todellisuudesta, mitä tää nyt pystyy tuottamaan. Et semmoista. Ja joku muuten sanoi, että tässä olisi liian lyhyt tuo pyrstö. Eli sitä pitäisi jatkaa, eikä tässä on. Eli sen takia se pyörii vähän turhan paljon tämä, tai pyöri siellä ja sen takia se tuotto oli niin heikko, että sekin varmaan olisi vaikuttanut. Että tuohon kannattaisi tehdä tommosen isomman, tavallaan tommosen laipan laittaa vaan tuohon jatkoa vaan tuohon olisi tehnyt. Olisi varmaan toiminut paremmin. Ja tässä oli 6 siipeä, tossa on 3. Olisi tästä ottanut 3 siipeä pois, niin taas varmaan pyörinyt nopeammin. Eli olisi tuottanutkin varmaan enemmän. Koska eihän tää pienestä tuesta tuottanut juuri mitään. Mutta vasta sillä ehkä 5 metriä sekunnista, jossa oli tuuli, niin sitten alkoi tämä tuottamaan jollakin asteella hyvin. Ja tämä pitäisi alkaa tuottaa jo 3 metrissä sekunnissa, mutta saa nyt nähdä, että
Ja tonkin kyllä piti alkaa tuottaa jo 3, mutta ei alkanut. Saa nähdä alkaako tämä sitten. Mutta joo, pitäisi mennä tuolia tuonne katolle askartelemaan. Kovaa työmaa oli hakettua pois, niin vielä isompi ja painavampi pitäisi ottaa tilalle. Mutta no, katsotaan nyt miten se onnistuu. No niin, ja siellä se pyörii nyt. Nyt tuulee semmonen 3 metriä sekunnissa. Elikkä kohtuu vähän, eikä tämmönen aika niinku perustuuli. Tuossa mulla on noita aurinkopaneeleja. Mutta joo, tuossa illalla pitäisi tulla vähän enemmän, niin jopa 6 metriä sekunnissa, niin sitten nähdään vähän paremmin tuottoa, mutta käydään nyt kattoo, mitä tällä hetkellä niinku lähtee. Elikkä tuo on nyt suoraan vaihettu sen mun vanhan tilalle, elikkä se on nyt 12 voltin akkua lataamassa. Se vanha lataas jotain 0,3 ampeeria tai jotain semmoista tämmöisellä tuulella. Niin saa nähdä, että lataako tämä yhtään paremmin. Ainakin tää pyörii nopeammin, ainakin jos niin kuin nyt näin kattoo, niin näyttäisi pyörivän lujempaa tämmöisellä tuulella. Mutta ehkä tosta vähän enemmän lähtee kyllä ääntäkin, tai niin kuin nytkin tästä kuulee semmosen pienen niin kuin tommosen humina-äänen tai tommosen. En tiedä kuuluuko kameraa, mutta elikkä tästä on vähän niinku tavallaan enemmän äänihaittaa, mutta eipä tuokaan nyt kuulu kauaksi, että ei niinku sisälle kuulu mitenkään, mutta tässä pihalla tästä niin jonkunnäköinen ääni voi kuulua. No joo, lähdetään kattoo, että mitä sitä lähtee tällä hetkellä. No niin, täällä oltas. Siellä on tuo sama sääri edelleen käytössä ja se lataa selkeästi, kun tuolla on tuo vihreä valo. Eli katsotaan nyt, minkä verran sitä lähtee. Mutta katsotaan nyt huvikseen, minkä verran tulee tuolta aurinkopaneeleilta. Eli ne tulee vaikka tästä näin. Niin aurinkopaneilta tulee nyt 12 ampeeria. Mutta tämä on 24 voltin järjestelmä tämä, että se lataa ihan hyvin, vaikka on lunta niiden paneeleiden päällä. Mutta juu, katsotaan nyt tätä, eli tämä menee nyt niin, että taas sille tuuligeneraattorille. Elikkä semmoista vajaata 1 ampeeria näköjään sieltä nyt tulee. Ei nyt ihan mitenkään huonosti. Kun vertaa mitä se vanha nyt tuotti, niin se oli semmoista 0,3 ampeeria. Ja täällä ollaan jo 4 ampeerissa. Tällä tuulella. Eli nyt on niinku tuuli noin 3 metriä sekunnista, eli se on aika pieni tuuli kumminkin. Katsotaan sitten myöhemmin, kun pitäisi tulla 6 metriä sekunnista, minkä verran sitten on tuotto. Tai ei nytkään niinku mitenkään huonoa, eli nyt toki on niinku moninkertainen jo verrattuna siihen vanhaan tuuligeneraattoriin, siihen 1000 wattiseen. No se oli oikeasti se 300 wattia, ja tämä nykyinen on se 600 wattia, mutta tämä nykyinen on paljon paremmin optimoitu, että se tuottaa sen 600 wattia paljon pienemmässä tuulessa ja näin. Niin. Et senkin takia se on niin paljon parempi. Ja ihan hyvin kyllä toimii ainakin näin 12 voltin järjestelmässä. Katsotaan muuten huvikseen. Mulla on tässä nämä 2 akkua sarjassa, eli se on niinku jatkena noille mun aurinkopaneelejen tälle akustolle. Eli tää on kytketty toiseen akkuun vaan vähän typerästi. Mutta tää on nyt tämmönen pikainen testi vaan, että miten tää pelittää. Eli verrataan huvikseen, että miten paljon jänniteeroa näillä akuilla nyt on. Näillähän pitäisi olla jänniteeroa niin jonkun verran sitten.
koska se ottaa pelkästään toista. Nyt 13.37. Pitää tässä nyt hetki aikaa, että nähdään, että se ei muutu sitten mihinkään. 13.39. Sitten kokeillaan tähän. 13.54. Eli aika hyvää kyytiä lataa tämä kyllä. 13.58. Ja yli 4 amperia tulee sitten tällä hetkellä. Ei yhtään huono kyllä. Näin pienellä tuulella. Mutta joo, aika niinku nopeasti tuu tätä eroa näköjään tänne jo. Semmoinen 0,2 volttia. Näin lyhyessä ajassa. Joo. Voin sanoa tässä jo vaiheessa suoraan, että siis tämä uusi tuuligeneraattori, se on ihan niinku älyttömästi parempi kuin se vanha. Taas katsellaan täällä tätä latausta. Nyt tuulee noin 5 metriä sekunnissa. Ainakin ennusteen mukaan. Niin kyllä täältä ihan niinku tulee nyt ampereita. 7, 8, 9, 10. Siinä tuli ennätys jo. Elikkä mä näen enimmillään 10 amperia. Tai oli se 9,9 tai jotakin. Näin sillä mun vanhalla tuuligeneraattorilla. Niin tällä päästään jo tämmöisellä 5 tai 6 metrin sekunnissa tuulella. Päästään jo sen yli, että on tää kyllä aika paljon parempi. Mutta joo, kokeillaan vielä vähän myöhemmin tulla katsoa, jos tuo tuuli tosta vielä yltys, että jos päästäisiin vielä vähän parempiin lukemiin. Joo, ihan niin kuin hyvin latautuu, mutta siihen aika lailla 10 se stoppaa joka tapauksessa. 10 amperia. Ja tämähän siis on 12 voltin nyt. Eikä ei ole 24 voltin kytkys, vaan 12 voltin. Ei ole kumminkaan älytön vielä tuo teho. Niin, ja mähän jouduin tämän akunkin tähän vaihtaa jo toiseen, eli mulla oli tämä akku tässä latauksessa. Piti vaihtaa tähän toiseen, koska tuli niin täyteen tää toinen akku jo. Tuo lataa yllättävän hyvin kyllä. No koko ajan, no on 40 amperi tunnin nämä akut, niin ei siellä nyt hirveän kauan mene, kun tämmöistä 2 amperia ja sun muuta lataa, niin no se on siellä 2 amperista 10 amperista väliä se sinne seilaa. Että eipä sinne kauan mene, kun tämmönen on täynnä tämmöisellä latausteholla. Vaikka eihän tää nyt mikään järkyttävä latausteho vielä ole, mutta kumminkin. Mutta siis tää on aivan älyttömästi parempi kuin vertaa mitä oli aikaisemmin. Siis tämmönen 9 amperia. Mä näin tasan yhtenä päivänä ikinä yli ton 9 amperia. Ja silloin se oli muistaakseni se 9,9. Mitä nyt se parhaimmillaan silloin latasi. Ja silloin oli jännite joku 13 volttia. Mitähän minä tässä nyt on? Varmaan sitä samaa luokkaa. Tsekataan nyt se vielä. (13,14, 13,15). Tää aika äkkiä tämä vaan latautuu. Kyllä. Reilu 13 tuokin näyttää jo. Mutta joo, vois kokeilla sitä 24 voltin kytkyäkin tässä jossain vaiheessa, mutta antaa nyt alkuun olla näin.
No joo, mä jouduin vaihtaa tähän 2,4 voltin kytkyyn, eli siellä on nyt 2 akkua sarjassa. Koska tämä 40 amperin tunnin akku tuli vaan liian nopeasti täyteen. Eli siinä on nyt 2,4 voltin kytky, eli nyt on ampperi tavallaan, amperit on puolet siitä aikaisemmasta, tai niin kuin pitäisi olla. Suurin piirtein niin Oho, 8,9. Oho. No tuohan on melkoista tehoa jo tommonen. Ei tää nyt ihan onneton kapistus sitten oo. 2,4 voltilla, niin mitä yli 9 amperia kun siellä oli. Ei yhtään hullummin. Toki tuo on niinku hetkellistä. Katsotaan mikä meillä on jäänite siellä. 25,7. Ja reilu 9 amperia, niin se on jo jonkunmoinen teho se. Joo. Kyllä näköjään tässäkin kytkyssä ihan toimii 24 voltin. Niin ja pitää katsoa vielä, että eli semmonen kysymys oli tullut, että millaista jännitettä täältä tulee täältä tuuligeneraattorilta. Eikä mähän näen tästä osittain ainakin sen, kun mä laitan tästä vaan vaiheet. Kokeillaan vaiheet. Tähän tulee 3 vaihetta tulee siltä generaattorilta. Piti vaihtaa kättä, kun en nähnyt mitään mittarista sitten enää. Elikkä täällä nyt näkyy, eli vaiheiden välillä tässä on 20 volttia. 20,5 tai semmoista. 20,6. Eli tämä on niinku vaiheiden välille mitattu. Sitten me saadaan mitattua se, että mihinkä tuo säädin. Lataussäädi haluaa, eli otan tuohon miinukseen ja sieltä sitten vaiheväli. Ja se on 28,4. Eli tämä säädi haluaa tuon 28,8 volttia. Ja kun tässä oli se 12 voltin kytkentä, niin se oli 14,8 tai jotain semmoista. Lähemmäs 15. Et semmoista. Ja täällä oli näiden vaiheiden välillä oli semmoinen 10 volttia. Eli nyt on periaatteessa niinku tuplat. Lähestulkoon. Mutta juu, siinä nyt sekin selvisi sitten. No joo, siellä se pyörii. En tiedä kuuletteko, mutta tuosta kuuluu niinku semmonen tavallaan humina koko ajan. Nyt tuulee 4 metriä sekunnissa. Eikä ei nyt ihan hirveästi, mutta jonkun verran. Ja tuo pyörii noin hyvin, paljon paremmin kuin se vanha. Mutta kun ääntä vertaa, niin tämä on niinku tommonen huminan tyyppinen tuo ääni. Ja se toinen piti semmoista vuus, tai niinku semmoista ääntä enemmänkin. Mutta ei tuo niinku millään tapaa häiritse tuo ääni. Et se on aika niinku semmonen hiljainen kumminkin. Ja ei nyt pihalla muutenkaan haittais, vaikka vähän ääntä kuuluisikin. Mutta juu, on kyllä tyytyväinen tähän näin. Eli tää ottaa tällä hetkellä noin 10% siitä ton luvatusta tehosta. Eli semmoista 60 wattia ja semmoista suurin piirtein. Eli se on nyt 24 voltti, tai se oli 27 voltti kytkös tällä hetkellä. Paras tulos tähän mennessä 27 volttia ja 10 ampeeria. Eli sen toista nyt äkkiä laskee sitten, että 270 wattia.
Että ei nyt ihan puolta, mutta melkein. On niinku paras tulos tällä hetkellä tästä. Elikkä se on niinku jo tuplasti, tai no yli tuplasti se vähän niinku se, mitä mitattiin sitä vanhasta. Niinku tässä vaiheessa jo, että se on niinku tosi hyvin. Ja tämä ei niinku hae tuota suuntaa jatkuvasti. Niin siinä vanhassa oli se ongelma, että kun tuuli oikein paljon, niin se koko ajan tahto hakea sitä suuntaa. Ja tämä on niinku huomattavasti vakaampi siinä mielessä. Ja tämä oli muutenkin niinku tavallaan raskaampi kääntää noin, kun vertaa siihen vanhaan. Ja ehkä tuo vaikuttaa, kun tuo on niin paljon pisempi kuin se vanha. Eli se vanha oli 60 senttiä ja tämä on metrin mittainen. Suurin piirtein. On siinä aika paljon eroa. Mutta oon kyllä tyytyväinen tähän ja tästä tulee sitten parempaa videota sitten myöhemmin, kun saa vähän tosta kokemusta. Mutta sen huomasin, että nyt kun se on tossa akkujen sarjakytkys, eli on nyt se 24 volttia, niin se ei lataa ihan niin kuin jos tulee vaikka jotain 2-3 metriä sekunnissa, se ei lataa ollenkaan. Kun vertaa siihen 12 voltin kytkyyn, se lataa koko ajan. Et se on niinku se ero tässä nyt. Mutta joo, on kyllä niinku erittäinkin tyytyväinen. Kun muistelee sitä vanhaa, miten se siellä oli, niin joo. Ei kannata katsoa sitä videota edes, jos tähän vertaa. Tää on aivan toista maata. Pitäisi joku energiamittari ostaa, että saisi niitä kilowattituntia siitä sitten mitattua. Et se menee seuraavaksi nyt ostoslistalla ja sitten mä ajattelin itse väkertää sinne jotain niinku semmoista lataussäädintä. Sitten jotain parempaa. Että jos sen saisi toimia vielä sitten astetta paremmin siinä 24 voltin kytkyssä. Elikkä jotain niinku boosteria ja sitten jotain niinku jännitteen nostajaa. Mä oon miettinyt jonkun näköistä askarella ja sitten siihen tarvitsee sen piti oikein hetki miettiä, niin tasasuuntaa ja se oli se nimi se. Tai mulla tulla onkin semmonen jo, että pitää sen sitten laittaa, eli se niin kuin muuttaa sen vaihtovirran tasavirraksi. Eli tuolla tulee 3 vaihe vaihtovirtaa, niin mä haluan se 1-vaiheiseksi tasavirraksi. Niin se onnistuu sillä sitten. Mutta mä teen niistä videota sitten myöhemmin ja jatketaan sitten tätä aihetta. Morjens! Tällä on siis hintaa semmonen reilu 400 €, eli tää on oikeastaan tuplasti kalliimpi kuin se vanha, mutta onhan tää nyt huomattavasti parempikin. Mä pistän linkin tonne videon